Tiedättekö, mikä on aivan jumalattoman turhauttavaa? Mä olen tekemässä Matusvarren härveli-video, ja ongelma on tämä. Tosta vehkeestä mulla on testinäyttöä siihen, ja tämä haisee kaapelit, koska mä ajattelin tehdä siihen semmosen pienen näytöohjelman vaihdo, se on semmonen klassikokone. Mulla on täällä läjä jotain muistikampoi, mistä ei tiedä, mitä ne on, mutta johonkin koneeseen sopii. Mulla on tämmönen täällä, mitä mä en nyt sit voi kokeilla, koska mulla ei yhtään pattereet siihen. Seuraava ongelma. Mulla on, mikä liian Frankensteinin hirviö tää on koskaan ollutkaan. Tää on joku mun aivopieruni. Mä tein ihan itse kuulerin, mikä ei edes kestänyt kuljetusten yläkertaa. Kuulukoon se siihen. Ja mä en tiedä, mitä mä olen tällä suunnitellut, mutta ikinäkään mä en sit video tehnyt. Sitten mulla on tää alimmainen kone, missä ei oo mitään. Ja tais muuten hyvä tehdä tästä projekti, mutta mä tarvin näytöohjelmia, mitä mulla ei ole. Noniin. Sitten mulla on täällä jotain saatana sekameteliosia, mille ei tee mitään, mitä mä viittees pistää mihinkään. Sitten mulla on tää vehje. Tuolla näytöohjelmalla se on DVI. Ei siinä ole HDMI mitenkään mitään. Siis sen mä voisin tunkea vaikka tähän ja tehdä olohuoneeseen koneen. Ja se tolla laudalla ei periaatteessa tee yhtään mitään. Ja kun mä ajattelin, että jos mä tekisin tämän tänne, mun kun mulla ei ole näytöohjaajat siihen. Koska mikään näistä mun näytöohjelmista ei oikein ole niin kuin sellainen kuin standardin mukaisesti. Tuo lauta. Niin siitä täytyisi ottaa, mikä tuossa päällä on, niin siitä täytyisi kolvata toi Saamarin batterikotelo tuho, mut enpä se jaksa. Sitten tuolla on semmoinen mun Cyberpunk-projektini, tietokoneprojekti, joo se kaikki mahtuu tuohon laatikkoon, mutta mä oon pöllinyt siitä muistikortin ja mä en jaksa vitullakaan muistaa, mihin mä näistä jostain vanhoista läppäreistä sen pistin. Mun kolikkoni on kiinni. Te näette ton koneen, josta kohdistaa, mistä toi kulma rikki. Se on vanha peli, tommonen läppäri, mikä on pudonnut kirjahyllyltä keulaa edellä alas, ja se on paskana. Niin mun rahani on siinäkin, että se on siellä jossain se muistikampa, mitä mä tarvin. Sitten taas tohon. Noni, jos mulla olisi se niin sanottu näytöohjain, niin mä saisin tästä tehtyä tohon olkkariin, kun te saisitte se kontenttia. Mulla ei yhtään mut puuttuu kaiken näköistä pientä. Tässä ei ole yhtään propellia tässä. Mulla on yhtään 120 semmosia, mitä mä pitäisi edes laittaa. Ja mulla ei ole mitään, mulla ei enää adapteri, mikä muuttaa DVIin HDMIksi. Sitten mä ajattelin kaikessa viisaudessani, että tossa näytössä, mikä on mun testinäyttöni, että siinä on VGA ja kaikki muut tämmöistä. Tiedättekö mitä? Siinä ei ole. Joten mun täytyy nyt kaivaa jostain testinäyttö. Ja mun täytyy kaivaa kaiken näköistä nyt tähän, että mä saan tehtyä teille Matusvarren härveli-kontenttia. Kaikki seisoo tässä. Mitä jos menen tuohon mun varastoon, missä tällä hetkellä noin 0,5 metriä romua tuossa overs. Nyt ei jaksa, mä menen pelaamaan Long Darkia. Mua on närästänyt. 2 päivää, kun mä söin jotain saatana kivikylä tulitikkui sen nimisiä makkaroit. Ja joten virkayskä. Joten mä pelaan tänään Long Darkia, rentoudun ja yritän selvittää tämän saatanan konesotkun, joka tässä nyt on. Jotenkin. Mä saan teillä kontentti. Ehkä mä laitan tosta näytöohjelme tohon ihan vaan siis because of vitu fun siis. Ja sen jälkeen mä voin joskus vähän päivittää sitä, koska jos toi menee alakertaa toi kone, niin silti ei vaadita paljon. Niin mä en oo tekemässä mitään superhyper pelikoneet. Ja mitä mä näillä muille romuille teen tuolla yhden lemon. Hyvä, mä painoin sitten itseni katki. Niin, mitäs mä näin muille teen, ja mulla täysin mysteeri. Niin, mä ajattelin, että mä rakennan
onko se nyt sitten ton koneen virtalähteestä, koska se näytti olevan aivan paska, koska mun mielestä toi ei ole niin paska sit taas toi. Let's tutkitaan. Mä ajattelin tehdä teille videon. Katsotaas. Mitä siinä lukee? Missä se on? 300. Okei, tää on itse asiassa paskempi kuin toi. Hyvä. Siis toi. Okei, sä jäät eloon. Sä et jää eloon. Niin, mä ajattelin tehdä tästä teille videon, kun mä teen tästä semmosen käytännöllisen virtalähteen, mitä voi käyttää kaikkia testauksia niin edelleen. Toinen idea, mikä mulla tietysti olisi tässä, että mä laitan joku tähän koneeseen tai jonnekin ihan vittuutta, niin serveri tuulettimen, koska kaikki arvostaa semmosia hiljaisia koneita, niin mä tekisin tosi äänekkää. Joo. Mut kumminkin, tossa mä esittelen teille ton vanhan ajan sutlekoneen, minkä mä meinaan virittää, siis virittää jossain vaiheessa. Et tämmönen ongelma mulla tänään. No, saan mä ainakin yhden härvelivideo tehty. Se on tulos tossa, kun mä kerkeen sen pistää ulos. Ja tuo... Mulla on semmonen tunne, että mä unohtan näistä koneista niin jotain. Joo. Tullaan näkemään tulevissa videoissa. Mulla on nyt tämmönen ongelma.